Tässä meillä on aika tyypillinen tilanne ilmalämpöpumpun kanssa. Päällisin puoli näyttää ihan cleaniltä. Avataan kansi. Sieltä suodatin pois, ei paha. Ihan kohtuu siistin näköinen kenno. Mut sit kun me aletaan perehtyä tänne puhallimon puolelle, niin sieltä meillä paljastuu, että huomaatte, että siellä on aivan homeessa koko puhallinrumpu. No niin, voidaan katsoa vielä vähän tarkemmin tonne puhaltimen puolelle ja katsoa, että miltä se sit oikeesti näyttää. Joo, eli sieltä huomataan, että puhaltimessa on paljon likaa. Puhallinrumun likaisuus vaikuttaa suoraan huoneen sisäilmaan sekä laitteen tehokkuuteen. Eli on kohtuu tärkeää, että koitetaan pitää puhallinrumpu ja muut osat laitteesta puhtaana. Joo, ja hei, silloin kun tilaatte laitteelle huoltoa tai pesua tai huoltopesua, niin muistakaa, että kaikki huollot ei sisällä pesua ja kaikki pesutkaan ei sisällä puhaltimen pesua. Et jos palvelun kuvauksessa ei lue, että pestään puhallinrumpu tai puhalli, niin silloin se on vähän kuin tilaisit sauna ilman kiuasta. Puhallinrumpun pesu on yksi tärkeimmistä osista laitteen huoltopesussa. Jos tilaat meiltä huoltopesu, niin voit olla varma, että meillä pestään laitteet kunnolla. Pestään kennot, pestään puhaltimen, pestään kaukalot, pestään kondenssilinjat, pestään kaikki. Laite on puhdas ja clean sen jälkeen, kun me ollaan käyty teillä.